Moikka kaikki, saatteko sulla täällä päivää. Ja tänään mä ajattelin, että me tehdään tommonen 12 tuntia kylppärissä haaste. Ja nyt mä menen tänne Kilon tai Nihtisillä S-Markettiin ostamaan vähän noita eväitä ja muuta ruokaa, joita mä saatan tarvita ton haasteen aikana. Ja mä ostan myös mulle perheelle kans herkkuja. Joo, mä näytän sitten kaupan jälkeen, että mitä kaikkea mä oon ostanut. Vähän silloin. No eli nyt on käyty ostoksilla ja mä oon nyt matkalla autoon. Ja tehdään sille, että mä näytän teille noi ostokset sitten, kun päästään kotiin. Eli nähdään kotona. Moro! Elikkä mä oon nyt tullut takaisin kaupasta. Ja mä näytän teille nyt, että mitä mä oikein ostin. Elikkä ekaksi mä ostin kaksi pulloa kanasia ja on hyvin mahdollista, että myöhemmin tässä videossa mä tuun esittelemään tai tekemään oma arvio, että kumpi on parempaa. Sitten mä ostin Bonacuan kuplavettä varjelman makusta. Sitten mä ostin tämmöisen saarioisen fispiksen. Ja mä ostin vielä toisen samanlaisen. Eli joo, tämmöiset ostokset tuli nyt tehtyä. Ja joo, mä kuon teille lisää sitten, kun haaste on alkamassa. Nähdään silloin. Noin, elikkä nyt tämä haaste on alkanut. Ja mä ajattelin, että näin tässä haasteen aluksi mä esittelisin teille vähän paikkoja. Elikkä täällä on tää vessa, hana, peili, jos on hienot valot. Sitten tässä on kylpyamme. Tässä on tämmönen sohvaviritelmä, jos on mukava maata. Sitten tuossa sivussa menee toi sähköjohto. Tonne noin. Ja täällä on vielä vähän lämmin, niin mä annan tän, mä pidän tätä ikkunaa auki, että tää vähän se jäähtyy. Mut siis tosiaan tässä on sit vielä toi sänky ja tossa on vähän noita tavaroita. Joo. Tämmönen paikka tää nyt on. Ja tossa näkyy teille kello, eli kello on nyt 10.01. Ja haaste alkoi noin 10:ltä. Eli tää haaste tulee loppumaan huomenna 10:ltä. Ja mä updateaan teidät siinä aika lailla tunnin välein. Ja joo, eli nähdään sitten tunnin päästä. Moro! Eli kello on nyt 11.00. Ja nyt mä ajattelin, että olisi hyvä hetki tehdä toi limuarvostelu ja että kumpi on mun mielestä parempia, että onko niissä mitään eroa. Niin joo, lähdetään katsoa, miltä limut maistuu. Joo, eli ekana meillä olisi tässä tää Canes Special Edition Red Peak Rush. Ja tämän maku on tosiaan toi Cherry Plum. Eli tätä pullon design on mun mielestä 5/5. Tosi hieno. Tykkään, kun tähän niinku sekoiteltu eri liila ja pinkin värejä ja sävyjä. Tää on mun mielestä tosi hieno. Ja aloitetaan toisen sivun. Ja sitten toisena meillä on tää Canesin Kula Vista Crush Raspberry Lemon Soda Pop. Ja jos en ellen väärin muista, niin tää on se niinku original. Että niinku tää on siis se ensimmäinen Canes, joka tuli kauppoihin. Jos on väärässä tai jos te tiedätte paremmin, niin kirjoittakaa vaan kommentteihin. Joo, eiköhän
maisteta, miltä noin meidän limsat maistuu. Eli ekana maistetaan tätä cherry plum makusta limonaatia ja kunnolla. Onko tässä kirjapot? No, mun mielestä tässä on aika tommoset mierot. Ja tätä haistetaan miltä lähesää. Tän tuoksu on mun mielestä ainakin niinku raikas, mutta aika esanssimainen. Ja katsotaan miltä se maistuu. Ja näin, kuten näkyy, mulla on tätä juomaa täällä mukissa, jota nyt kukaat vähän lattialle. Katsotaan mitä tämä maistuu. Tämä maku on mun mielestä niin kuin aika hyvä, vähän trooppinen. Ja tästä tulee mun mielestä vahvasti esiin toi kirsikka, joka on ihan hyvä. Mä tykkään paljon niitä kirsikkaa limuista. Joten joo, annetaan tälle arvosanoksi ainakin tällä hetkellä 4/5. Ja hyvä. Sitten tämä meidän toinen limu on sitten tämä Kanesin raspberry lemon. Ja katsotaan miltä tämä maistuu ja haisee. Tässä ainakin mun mielestä on niin kuin vahva esanssinen vanilman haju. Mutta sitruunaa mä en tästä itse ainakaan hirveästi saa haistettua. Mutta joo, kaadetaan tätä kans vähän sen tänne pohjalle. Ja ennen kuin maistetaan sitä, niin puhdistetaan noin makuhermot tai nystyrät. Ja joo. Joo, tuossa on maistuu tätä vahva vadelma. Ja sitten tuossa maistuu myös se sitruuna. Joten mä annan tällekin 4/5. On molemmat maistuu hyviltä. Ja mun mielestä ehkä tää on kuitenkin vähän parempaa kuin tää original. En tiedä mistä se johtuu, mutta se saattaa johtua varmaan siitä, että mä itse tykkään ehkä vähän enemmän kirsikkalimusta. Mut joo, tämmönen oli tää esittely. Ja jos haluat mitä lisää erilaisia esittelyvideoita, niin kirjoittakaa vaan kommentteihin. Nähdään seuraavan kerran sitten aamulla. Mä rupean kohta nukkumaan. Moikka. Huomenta, kello on nyt 8.54. Mä just heräsin. Illalla mulla tuli semmoinen ongelma, että tää oli aika kuvattu tää mun sänky tässä. Joten mä menin tonne olohuoneeseen nukkumaan, eli tohon suihkutilaan. Ja joo, siinä mulla tuli nukuttu ihan hyvät yöunet. Mut joo, siis haastetta mulla jäljellä enää vähän reilu tunti. Joten joo, me nähdään silloin kun haaste loppuu. Moro. Eli moikka kaikki, kello on nyt 10.00. Ja tää haaste alkaa olla nyt niinku loppu. Joten mä ajattelin, että nyt poistun täältä kylpyhuoneesta vähäksi aikaa, kun nyt mä saan tehdä tämän. Täällä on ollut vähän reilu 30 astetta nyt koko ajan lämpöä. Et joo, haaste on ollut ihan
kiva tehdä ja toi on ollut ehdottomasti niin kuin ehkä kaikista mukavin haaste, minkä mä oon tehnyt tähän asti. Kun tosiaan tuolla oli koko ajan lämmin ja oli patjaa ja oli sähköä ja kaikkea tämmöstä. Ja sitten oli kans sitä tilaa niin paljon, jossa liikkuu. Joten joo. Mut hei, kiitos kun katsoit videon. Jos tykkäsit videosta, niin laita ihmeessä peukut ylös. Ja jos haluat, että mä teen tätä kylpyhuoneessa niin kuin pitemmän haasteen, niin kirjoita vaan kommentteihin. Ja voitaisiin tehdä sieltä, kirjoittakaa myös, että mikä on ollut teidän mielestä teidän lempi mun haaste tähän mennessä. Mut joo. Jos olette uusia, niin tilatkaa kanava. Me nähdään seuraavassa videossa. Moro!